Ah, moro. Tänään Kauklahdesta, Tegelhagen kakkosesta, tuli myyntiin todella viihtyisä kaksio. Tuu mukaan, mä kerron mikä mun suosikkipaikka tässä asunnossa on. Käydäs katsoa. Joo, 54 neliöinen kaksio Kauklahdessa. Ja mennään katsoa, miltä täällä näyttää. Eteiseen ei turhaa tilaa hukattu, ja se näkyy tämän asunnon muussa avaruudessa. Keittiössä on hyvin tilaa laittaa ruokaa, ja isompikin seurue mahtuu ruokapöydän äärelle. Keittiö ja olohuone muodostavat tässä asunnossa viehättävän kokonaisuuden, minkä kruunaa ranskalainen parveke, missä kesäpäivänä omassa olohuoneessa voi ottaa vaikka aurinkoa. Mennään katsoa. Tämä on ainakin mun suosikkipaikka. Katsotaan nämä maisemat. Makuuhuone on tilava ja tänne mahtuu hyvin parisänky ja lisäksi on säilytystilaa vaatteille. Tämä asunto on rakennettu 2015. Ja pesuhuone ja WC ovat kuin uudet. Ja henkilökohtaisesti, kyllä mun mielestä asunnossa pitää sauna olla. Täällä on mukavan kokoinen sauna ja täällä on kiva ottaa vaikka lenkin jälkeen hyvät löylyt. Tää kohta on mun suosikkipaikka tässä asunnossa. Tuu katsomaan, mikä olisi sun suosikkipaikkasi. Nyt mä otan hetken aurinkoa tämän asunnon viihtyisessä olohuoneessa. Nähdään taas. Ota seurantaan asunnotlive@markkumutanen.com.